Silloin mä ajattelin, että ei tätä ikinä. Mä näin tenttiä ennen painajaisia, että foneemit tulee ja hyökkää kimppuun. Mä ajattelin, että tää on kaikkein hirveet, mitä mä tiedän. Mutta jotenkin mä ajauduin sitten kuitenkin jollekin kurssille. Ja se oli kyllä fonetiikkaan semmoinen, että se ei vie pikkusormeja sitten käden, vaan se vie ensin käden ja sitten koko ihmisen. Periaatteessa se tarkoittaa meidän tapauksessa sitä, että me tutkitaan sitä, että miten ihmiset oppii uusia kieliä ja miten uusia kieliä opitaan ääntämään ja tuottamaan kaikilla tavoin, miten opitaan havaitsemaan. Ja se on kyse siitä, että mitä on olla puhuva ihminen. No esimerkiksi peruskoulussa käytetään tällä hetkellä fonetiikkaa myös sillä tavalla, että me ollaan ollut kehittämässä tämän Ville-tiimin kanssa näitä harjoitteita, joilla pelien muodossa opetellaan ääntämään ja tunnistamaan asioita. Toki sitä käytetään puheen tunnistuksessa, mikä on tällainen vähän modernimpi juttu. Ja kaikenlaisissa sovelluksissa, jotka on ääniohjattuja, niin periaatteessa se on aina fonetiikkaa. Jos lähtisi siitä, että mitä tässä paikan päällä tehdään, niin tänne voi tulla tekemään monenlaista. Eli meillä on tuossa ton seinän takana meillä on aivokuvantamislaboratorio, jossa voidaan tehdä EEG-mittauksia siitä, että miten aivot muuttuu sen myötä, kun ihminen harjoittelee. Me laitetaan sulle myssy päähän, tapsit päähän. Sä istuisit nojatuolissa, ottaisit rennosti, katsoisit jotain leffaa ja me soiteltaisiin sulle kaikenlaisia ääniä ja sanoja ja katsottaisiin, mitä siellä tapahtuu. Että tuleeko suoraa viivaa vai onko joku pieni nypsäys jossain. Sitten tuo sun selän takana on sitten taas ultraäänilaboratorio, jossa me voidaan tutkia sitä, että mitä artikulaatio elimistössä tapahtuu, kun sä puhut. Eli jos sä tulit sinne, niin sulle laitetaan vähän robokoppityyppinen systeemi pultilla. Kuulostaa pultit kauheasti, niissä on pehmukkeet, mutta laitetaan sellainen myssy päähän ja sitten sen alle laitetaan tähän anturi, jossa on siis ihan geeliä ja semmoinen samanlainen ultra kuin nyt jos vauvaa katsellaan ennen kuin se syntyy. Ja sitten me nähtäisiin sivusta, miten sun kieli liikkuu suuontelossa, kun sä puhut. Sillä on ihan vakavatkin jutut, että jos jollain on jotain vaikeuksia oppia jotain ääntämään tai pahimmassa tapauksessa, jos on ollut vaikka joku suukirurginen toimenpide, niin sillä voitaisiin katsoa sitä, että miten me lähdetään kuntouttamaan ja mitä siellä suussa tapahtuu, jotta se ääni rupeaa kuulostamaan siltä kuin ennenkin. Mun työssä on parasta ehkä se monipuolisuus. Täällä saa oikeasti tehdä niin monenlaista kuin vaan itse keksii. Et toki tutkimuksen saralla meillä on täys vapaus keksiä ihan mitä aiheita halutaan. Mutta sitten sen lisäksi mä rakastan luennointia. Tosin professorin tehtävää sitä ei hirveästi kuulu, mutta mä tykkään ihan älyttömästi siitä, kun tulee joka vuosi uudet parikymppiset ihmiset, jotka on niin kuin elämänsä alussa ja mulla ei ollut lapsena oikeastaan minkäänlaista unelma-ammattia. Mä en kerta kaikkiaan ainakaan kuvittelu tulevani professoriksi, koska mä en tiennyt, että semmoisia on olemassa. Mä ehkä halusin kylläkin squashin pelaajaksi tai taitoluistelijaksi, mutta ne vähän tyssäs aikaisessa vaiheessa, niin sitten oli pakko ruveta lukemaan. Musta koulussa oli tosi kivaa, mutta lähinnä liikuntatuntien ja välituntien takia. Ala-asteen mä kyllä lekottelin ja pelasin jääkiekkoa, että eikä olisi kukaan varmaan ala-asteen opettaja arvannut, että mä innostun lukemisesta, kun musta lukeminen oli tyhmää, kun piti istua paikallaan. Ja yläasteella sitten taas niin kuin nojailin seiniin ja syljeskelin ja biletin silloin, kun sai sitten. Ja se lähti niin kuin siinä yläasteella vähän menee silleen niin kuin semmoiseen suuntaan, että mä tykkäsin menestyä. Usein sanotaan, että elämä on niin lyhyt, että pitää tehdä kivoja asioita. Mä oon sitä mieltä, että elämä on aika pitkä ja just sen takia kannattaa tehdä kivoja asioita, koska niitä joutuu tekemään sitä aika tosi kauan. Se, että muuttaa suuntaa välillä, niin siitä ei tarvitse yhtään harmitella. Mä sanoisin, että aina mahdollisimman avoimesti suhtautuisi kaikkeen. Ja huomaisi sen, että sellaisetkin asiat, mitkä ensin tuntuu tympeiltä, niin mitä enemmän niistä ymmärtää, niin sitä kiinnostavammaksi se tulee. Kaikessa mukana oleminen, koska se yksipuolisuus on varmaan se, joka rupeaa lopulta tekemään semmoiseksi elämän, että siinä on vähän semmoista junnaamisen makua.